Joo, eli tosiaan nyt olisi sitten niinku tarkoituksena, kun jauheliha on paistettu. Siellä on se about 4 desiä vettä. Niin olisi tarkoitus sitten lisää makaronit sinne tuonne kiehuvaan kattilaan. Eli mittapuunahan käy tämmönen, että mitä nyt itse syö. Suurin piirtein semmonen. Nähän turpoa, ettei kannata ihan niin paljon laittaa. Toi nyt näyttää ihan hyvältä. Tommonen määrä. Et jos tommosen määrän näitä niin sanottua makaryllejä, loistavaa myllyn paras. Missä oli, oliko se tuolla Raisiossa vai eikö se ole Raisiossa, sitten tehtiin ihan erilaista kamaa, mutta maistetaan tätä nyt vähän väliin. Pitää ihan tsekkaa muuten, missä nämä, no onko ne, ei ne ole Raisiossa tehty, myllyn paras tulee sieltä, missä on myllyn paras mylly. Jätetään tämä spekulaatio siihen. Ja sitten kuuluu ottaa vähän suolaa sinne joukkoon. Tästä pikkusen noin. Ja sitten täältä hieman. Snadi tommonen biitti, jos tää lähtee. Kyllä se varmaan lähtee noin. Niin semmonen tonne joukkoon, ettei, mutta tää on niin paska kattila. Periaatteessahan jos sulla on teflon kattilata 2, eli tää on teflon kattila, mutta jos sulla on yksi tämmönen paska kattila. Et sä näet tohon niinku voita sinällään sitten tarvitsee. Että on ihan sen takia periaatteessa toi voi vaan, että se makaroonari siinä sitten, tai makaryllit eivät pala pohjaan. Alright. Tää on homma ihan näpeissä yhdellä kädellä. Semmonen taituri näillä yhdellä kädellä, että mä enää jaksa valittaa siitä. Eli pidetään sen, pistetään vaikka 3:lle, mä luulen, että se on hyvä. Mut nyt tulee tää vaikea kohta. Tästä tarttis kyllä olla 2 kättä. Ei se mitään, mä luovutan. Eli pitää vähän katoa. Lastalla skrabataan tolla tavalla toi kaikki pois tosta. Et jos sinun on vähän kiinni jäänyt, niin kyllä nyt pitäisi käsityksen mukaan tulla sieltä pois. Saatana. Jos ei tuu, niin se on Kataisen syy! Vittu. No. Ei ne ihan kaikki sit lähteneet, mutta lastalla hoidetaan loput. Loput tuolta noin, ei anneta häiritä. Ja nyt sitten yhdellä, voi vittu, nyt olisi pitänyt valmistella. No, kyllä se lähtee yhdellä, noin. Siis tää pussin aukaseminen, tää on periaatteessa. Joo. Melkein lähtee saatana. Tuosta vedetään vittu hampailla, se hän lähti noinkin. Hampaillahan se lähtee ihan ok. Eli eli kaiken tämän joukkoon, eli 400 grammaa vapaasti kasvanutta lehmää. Ja sit me tarvitaan vispiläisiä niin hieman. Eli siellä on iloinen lehmä. Ja sit sinne on kastike sekoitettu. Lähestulkoon kuulee, kuinka lehmä nauraa mulle. Se on aika hienoa. Ja vähän tuolla voidaan vaikka kauhalla tuolta, ettei ihan pohjaan pala. Ja jotain jäämiä sinne jäi, mutta se ei ole niin väliä, koska kaikki menee samaan tarkoitukseen. Eli täältä mä oon valuttanut tämmöstä vettä pois. Mä tykkään, kun mä lisään näitä mustatorvisieniä. Niin saatanasti. Ei näitä niin paljon. Pikkusen ja kauhean vaikeatahan tää
tavallaan on, mutta... Black mushrooms, motherfuckers. Siinähän ovat. Ihan hienoja. Ja sitten törkki, sitä ei suinkaan heitetä tonne energiajakeeseen, vaan se menee metallin kierrätykseen. Eli kierrätämme metallia. Olemme ympäristöystävällisiä ja oikeastaan nythän tässä nyt on se vaihe, että ollaan niinku ruoka tavallaan jo tehty. Eli nää kun hieman kuulottaa, mulla on tässä niinku, itse asiassa ei ollutkaan, kun se oli äsken, mutta nyt se on kolmosella. Eli tommonen snadi kuulotus näille sienille käy hyvin. Ja tää pikkusen rupeaa kiehua toi kastike tossa, niin me saadaan tästä oikein mainio pasta-ateria. Ja tämähän kusetus, mikä näissä on aina, eli kun puhutaan siitä, että pitäisi makaroni on niinku kiehumisaika 8 minuuttia, niin sehän ei mun mielestä pidä paikkaansa. Kyllä se on se lähempänä 11-12 minuuttia. Mutta tosiaan unohtui vielä, että tämä on elintärkeä juttu. Et mä käytän tämmöistä valkosipuli tomaattimurskaa. Tuohon pitäisi laittaa noin semmoinen 200 grammaa, niin mä laitan suurin piirtein sen verran. Sitten tavallaan kahteen kertaan sitten riittää siitä. Eli pistää semmoinen about puoli purkkia. Tuommoista tosi halpaa, tää ei maksa paljoakaan. Että mitäs tää nyt näkyisi sitten? No suurin piirtein se alkaa olla siinä. Et se kannattaa muistaa lisätä sinne, koska se on tosi hyvä. Se ei ole liian vahva, vaan sitten totta kai omaa valkosipulia voi lisää tai jotain makumieltymysten mukaan, että jos sinne haluaa sitten vähän lisää potkua. Mutta tämmöistä tosi simppeliä ja helppoa ruokaa, niin kyllähän tästä nyt oli pakko video vääntää, kun näitä on muutkin tehneet, niin jos ei joku nyt tämmöistä ruokajuttua tavallaan on harrastanut, niin tässä nyt ainakin semmoinen mun mielestä tosi easy, tosi helppo, ja jos dikkaa sienistä, niin sienet sopii tosi hyvin tonne. Ja en mä tiedä, mitäköhän muuta. En mä kauheasti muuta mä en lisää, että tossa mausteseoksessa on itsessä jo niin paljon mausteita sitten, että sinne ei tosiaankaan tarvii kauheasti muuta lisää. Oho, pamahtihan toikin. No totta kai ruokajuomana toimii mainiosti tämmönen. Sehän voi jopa olla valion tuote myös. Niin ja totta kai. Tärkeänä sitten ripauksena toimii päälle tämmönen, mikä tuli jo esiteltyä, tää formaggio. Formaggio juusto ja en mä tiedä, tässä ei tarvi mitään muuta enää kuin siellä on valmis kastike, odottaa tavallaan syöjäänsä, sit siinä on sienet on siinä, sit siellä on kiehumassa makaronit. Niin, todella yksinkertaista ja helppoa. Hanskin keittiö, kuittaja kiittää. Ei muuta kuin bon appétit. Loppuhuikat. Ei lopeteta ihan vielä. Ah!